Jees, eli tämän kerran aiheena on tosiaan toi raportointi ja asioiden tai mittareiden suunnitteleminen ja toi oman toiminnan kehittäminen. Se tietysti vähän ehkä haittaa tätä kokonaisuutta se, että me just se oman toiminnan kehittämisosa jouduttiin ton ajan kesken loppumisen vuoksi jättämään ensi viikon luennolle, mutta ei anneta sen häiritä tällä kertaa tätä hommaa ollenkaan. Eli periaatteessa tänään tosiaan on viimeinen harjoitusryhmä. Ensi viikollahan mä oon tiistai- ja keskiviikon estynyt pitämään näitä, joten tässä on nyt viimeinen tämmönen nauhoitettu setti. Ensi viikolla aiheena olisi muutenkin ollut projekti kakkosen ohjaaminen ja toi niin kuin helpdeski, eli käytännössä mitään tästä ei nyt jää silleensä puuttumaan. Eli ensi viikolta ei tule mitään korvaavaa nauhoitetta tai muuta. Tenttiviikkoon asti tai siihen 4.5. asti harjoitustyöohjausta tulee sähköpostitse tiistaisin 10.11. On vastaanottotunti, voitte tulla sinnekin käymään. Ilmoittakaa etukäteen, että olette tulossa samalla tavalla kuin viime viikolla jo ohjeistiin. Ja tosiaan tämän viikon aihe on testauksen raportointi. Ja siihen liittyen meillä on tällä kertaa kolme tehtävää. Eli ensimmäisessä tehtävässä tarkoituksena on, että katsotte siitä 29119 standardin esimerkki raporteista tai pohjista sen, että mitä siihen testausraporttiin on laitettu. Se on itse asiassa poikkeuksellisen graafinen tai poikkeuksellisen pitkälle viety esimerkki. Siinä on tehty kaikenlaisia Excel-taulukoita ja käyrää ja käppyrää ja muutenkin. Eli mitä kaikkia mittareita siihen raporttiin on sisällytetty. Ja sitten verraten noihin aikaisemmin puhuttuihin työkaluihin ja ylipäänsä strategioihin ja mitä me on tässä nyt tämän periodin aikana tehty, niin minkälaisia työkaluja tällä organisaatiolla pitäisi olla, että tämän nimenomaisen standardimallisen raportin kasaaminen on mielekästä. Eli sellaista, että siihen ei kulu liikaa aikaa tai että ei ole yhtä henkilöä, joka ainoana työtehtävänä tekee niitä raportteja. No toisessa tehtävässä on TMMI ja TPI toiminnan kehitysmallit, test spice arviointimalli. Näistä puhuttiin aikaisemmin siellä luennolla. Tässä tehtävässä tarkoituksena on omatoimisemmin tutustua niihin. Eli googlettaa, katsoo internetlähteistä, hakee vaikka se TMMIin dokumentti. Minkälaisia asioita, yhteneväisyyksiä näissä malleissa on? Ja sitten miettiä sitä, että mitkä niistä asioista niin kuin tässä arviointimalleissa on hyödyllisiä. Eli jos sulla on tämmöinen keskisuuren tai keskikokoinen noin 50 hengen organisaatio, mikä vastaa siis suunnilleen sitä yhtä alueyksikköä tai toiminnallista yksikköä näissä esimerkiksi suomalaisessa ohjelmistoteollisuudessa, niin mitä asioita näistä toiminnan kehitysmalleista niissä yrityksissä voisi hyödyntää tai miten näitä jotain malleja kannattaisi käyttää niin kuin tämmöisessä normaalissa ohjelmissa, noin 50 hengen yrityksessä. Viimeisenä tehtävänä, joka on tällä kertaa myös toiseen harjoitustyöhön liittyvä tehtävä, on sitten vastaavasti tätä raportointimallia ja toiminnan kehittämisen malleja tai niiden ideoita yhdistellen tehdä sitten se noin 10 hengen yrityksen tai 10 hengen hankkeen raportoinnin ja toiminnan kehittämisen malli, joka olisi sillänsä luonteva, että se aineisto siihen kertyy vähän niin kuin itsestään tai muun työn ohessa, tai sitten, että mitä kerätään, mitä huomioita lisätään, miten valvotaan sitä, että se toiminta on mielekästä ja järkevää. Eli miten sitä toimintaa kannattaisi kehittää projektin aikana tai projektien välillä, esimerkkitapauksena vaikka se projekti kakkosen Lappeenrannan softaliike, joka on speksattu jonkinlaisella tarkkuudella siihen keissiin. Jees, tältä pohjalta liikkeelle tällä kertaa. Ja kuten yleisön pyynnöstä
käydään tämä nyt sitten ihan tarkkaan läviten, niin katsotaan parinkymmenen minuutin päästä sitten, että miten, minkälaisia juttuja tähän on mieleen. Yes. Eli tosiaan tehtävässä yksi ajatuksena oli käydä läpi niitä liitteitä G ja H. Ja mitä sieltä nyt nappasin noita erilaisia mittareita, niin siellähän oli suunnitellut keissit, toteutuneet tapaukset, läpimenneet, tai siis toteutetut, eli mitkä on olemassa. Esimerkiksi vaikka siellä automaatiotietokannassa läpimenneet testitapaukset, epäonnistuneet tapaukset, hylättyjä virheitä, eli mitä oli päätetty jättää tekemättä, uudelleen testattuja asioita, kaikki nämä mittarit päivittäin, eli mitä on yhden päivän aikana tehty ja kumulatiivisesti, eli mitä on tehty projekti alusta alkaen. Sitten tekemättömät testit, eli mitä ei ole vielä ehditty kokeilemaan tai toteuttamaan, uudelleen testatut tapaukset, regressiotestauksen määrä ja uudelleen avatut, eli mitkä on regressiotestauksella huomattu, että no nythän se on taas rikki. Siinä H:ssa, mikä oli se yhteenveto, sieltä löytyi tällaisia juttuja, kun toteutuneiden testien määrä, testaamatta jääneiden juttujen määrä, uudelleen käytettävät assetit, eli käytännössä nimetty kaikki, mitä voidaan hyödyntää myöhemmissä projekteissa, mitä riskejä jäi tuotteeseen, eli esimerkiksi tunnettuja vikoja, tunnettuja ongelmia, joita ei jostain syystä otettu pois, ja lessons learned, eli suositukset sille, mitä tämän lopputuloksen pohjalta pitäisi tehdä. Käytännössä siis jotain käytännöllisiä ajatuksia vaikkapa tyyliin, että meiltä loppui ohjelmistolisenssit kesken, tai jos on joku versiokonflikti tai vaihtoehtoisesti joku työkalu ei vaan suostu toimimaan tai siitä on enempi riesaa kuin hyötyä, niin voi suositella, että hankkiudutaan tällaisesta työkalusta eroon. No, joka tapauksessa näitä kun katselee, niin eihän nämä mikään näistä mittareista suorastaan kovin niin kuin sellaista rakettitiedettä ole. Että siitä esimerkkinä käytetystä mantiksesta ja pienellä virittelyllä jostain näistä unitteista automaatiotyökaluista varmasti saa koostettua kaikki nämä tämmöiset listat. Mantiksen roadmapista, niistä niin kuin raporttitiedoistahan nämä suunnilleen kaikki löytyy. Tosin tänä aamusta luentoa muistellen, se tietysti vaatii sen, että se työkalu on alun perin olemassa ja sitä käytetään, että tämmöinen informaatio saadaan. Ja jos ajatellaan esimerkiksi noita toteutettujen testitapausten määrää, niin se tarkoittaisi myös sitä, että meillä suunnilleen tiedetään, minkä kokoinen työkalu on tulossa, mitä palikoita siihen tehdään ja mitkä on niin kuin ainakin ne asiat, mitkä asiakkaalle pitää testata. Jos luitte yhtään tarkemmin sitä raporttia, niin siinähän puhutaan tällaisesta 600 testi, vai oliko 500 testipaketista tai keissilistauspaketista, joista yksi jätettiin toteuttamatta, koska speksit muuttui sillä tavalla, että se oli merkityksetön kokonaisuus. Mutta joka tapauksessa ei siis esimerkissäkään ei käytetty mitään kovin erikoisia mittareita, eikä varmasti ole syytä lähteä mitään tämän monimutkaisempaa käyttämäänkään, ellei joku tietty vaatimus, kuten esimerkiksi joku suoritustehovaatimus tai joku muu asiakkaan vaadi, että pitää tehdä jotain, vaikkapa muistin käyttötestejä tai jotain kuormitusjuttuja tai ihan mitä tahansa datagrammiprofilointia, mitä nyt satutte ikinä keksimäänkään. Ihan perusasioita. Fundamentals. Tehtävässä 2, TMMI, TPI, Test Spice. Mitä niissä on yhteneväisyyksiä? No tietysti kaikissa malleissa on vähän erilaisia lähestymistapoja. Osa käyttää jotain partially, fully, not at all, niin kuin noudattavuusmittausta tai niitä maturity-malleja tai näitä siis kypsyystasoja ja muuta sellaista, mutta jos niitä sisältöjä kattelee, niin kaikissahan niissä puhutaan siitä niin kuin raportoinnista ja ohjauksen toiminnoista ja suunnitteluista ja dokumentoinneista ja niin kuin henkilöstökoulutuksesta muusta. Eli käytännössä se, mikä siitä niin kuin ensimmäisenä varmasti
kannattaa jäädä mieleen, on se, että kaikki tuollaiset mallit sisältää ne ihan samat asiat, vähän ehkä eri järjestyksessä. Joku saattaa korostaa suunnittelua, jossain saatetaan aikaisemmin ruveta puhumaan henkilöstön kouluttamisesta tai niin kuin tästä todennettavasta osaamisesta, kuten esimerkiksi jonkun sertifiointien vaatimuksista tai muista. No jos ajatellaan realistisesti 50 hengen organisaatiota, niin mihin semmoinen organisaatio jotain TMMI-mallia tai TPI-auditointia tai tällaista mallia haluaisi ehkä käyttää, niin tuossa nyt 4 juttua mulle tuli itselleni ekana mieleen. Eli toiminnan itsearviointi, ne on hyvin idealistisia, jopa suorastaan naiveja ne mallit sillä mielessä, että ne ei ajattele yhtään sitä, että todellisuus ei aina ole niin itsestäänselvää kuin mitä siinä paperilla sanotaan, mutta siinä on kuitenkin hyviä käytäntöjä ja sellaisia ideoita, joita voisi ehkä tuoda omaan toimintaan. No sitten tietysti sen itsearvioinnin lisäksi sitä itsearvioinnilla voitaisiin kehittää toimintaa, eli sen lisäksi, että vertaillaan itteensä siihen malliin, niin voitaisiin myös etsiä tällaisia kehittämiskohteita. Aktiivisesti esimerkiksi järjestää jotain keskusteluja tai vaikkapa kerran puoleen vuoteen järjestää tämmöinen tapaaminen, jossa käydään nyt kohta kohdalta läpi, että miten meillä hommat sujuu ja sitten mietitään, mitkä on jutut sakkaa kaikista pahiten. Tai ainakin tunnistetaan ne alueet, joita ei tarvitse muuttaa. No tietysti se henkilö, joka päättää asioista, on se testauspäällikkö tai QA-manageri tai product owneri tai ihan mikä mallia käytetäänkään, niin totta kai se olisi myös, jos joku lähetetään kouluttautumaan tai se joku halutaan kouluttaa ymmärtämään näitä asioita, niin totta kai se, joka tekee käytännössä niin kuin sitä nyrkit savessa puolen esimiestyötä, voitaisiin lähettää esimerkiksi vaikka jollekin koulutuskokonaisuudelle tai kurssille niin kuin opettelemaan joku näistä malleista tai yleiskatsaus kaikkiin näihin. Tietysti sitten testauksen tekijöillä on ne omat sertifikaatit, mutta näitä niin kuin toiminnan kehittämisen malleja on ehkä helpointa alkaa ymmärtää sillä, kun joku selittää, miten ne käytännössä toimii. Ja vasta siinä vaiheessa, jos niin kun tehdään pääliiketoimintaa sillä alalla, esimerkiksi ollaan testaustoiminnan konsulttipalvelu tai tarjotaan jotain palveluja esimerkiksi kuormitustestauksen tai testausympäristön tekemiseen tai oma yrityksen tarjoama työkalu on joku testaukseen tai tällaiseen niin kun liittyvä tuote, niin voisi ajatella jotain auditointia ja sertifiointia, koska kyllähän sun on vähän huono myydä omaa ammattiosaamistasi, vaikkapa sanotaan jonkun asiakastestaamisen puolella, jos sä et ole itse hankkinut koskaan minkäänlaista todistusta siitä, että sä oot niin kuin jonkun kansainvälisen sertifikaatin tai auditointihomman käynyt lävite. Koska totta kai ei se niin kuin osaaminen perustu siihen, että meidät on auditoitu, mutta se, että voi todentaa, että kyllähän me oikeasti näistä niin kuin jutuista jotain tiedetään. Mutta tosiaan 50 hengen organisaatio on vielä sen verran pieni, että tommosen niin kun, että tehdään yleistä ohjelmistokehitystä ja siitä huolimatta otetaan niin kun täysauditointia, noin sertifikaatit jonkun test spice-mallin tai jonkun ylipäänsä muun toiminnan tason arvioinnissa on vähän kyseenalaista. Ellei siitä ole tosiaan rahat tai sitä on jotain hyötyä esimerkiksi asiakasmyynnissä. Tällä periaatteella tähän käy esimerkiksi Intiassa. Monet paikalliset toimijat siellä niin kun suorittaa noita CMMI-sertifikaatteja ja vastaavia nimenomaan houkutella tai siis näyttääkseen ulospäin paremmalta firmalta. Ja sitten jos niitä sertifikaatteja tarkemmin katselee, niin ne saattaa ne sertifikaatit koskea jotain niin kun tyyliin dokumentaation tekemistä tai jotain henkilöstön tulokoulutusta tai mitataan jotain niin kuin tyyliin jätteiden kierrätystä tai vastaavaa, kunhan on päästy sitä auditoinnista läpi. No, kolmos tehtävä, miten tämmöistä mallia tai näitä malleja voisi hyödyntää niin kuin vaikka pienen yrityksen toiminnassa, niin mä nappasin tähän muutaman kalvon tuosta ensi viikon esityksestä. Mä en nyt käy näitä tarkasti läpi, mutta mä nyt ajattelin, että ei tätä nyt kannata varmaan ruveta eri kahteen kertaan kirjoittamaan.
Eli 29.119 on siis nämä eri prosessit eri tasoilla, asioita, joita voidaan suoraan arvioida. Ylemmän organisaation toiminta, projektitason johtaminen, suunnitelman tekeminen, hallinnoinnin tekeminen, raportoinnin tekeminen, dynaaminen ja staattinen testaus. Napataan jostain mallista noi niin kuin yleiset, geneeriset kypsyystasot, vaikka tässä tapauksessa otetaan tämmöinen niin 0-4, ei ole tällaista toimintaa, perustaso, eli jollain tasolla on sovittu, että tehdään. Pyritään kustannustehokkuuteen, pyritään riskien hallintaan, pyritään optimoimaan omaa toimintaa. Esimerkiksi vaikka tuossa niin kuin testaussuunnitelman tekemisen tasolla, se voisi tarkoittaa, että ei ole projektikohtaista suunnitelmaa, tai sitten on projektikohtainen suunnitelma, joka koittaa niin kuin saada mahdollisimman paljon niin kuin testausta tehtyä sillä niin kuin minimisummalla rahaa, tai koittaa saada kaiken toteutettua mahdollisimman halvalla. Tai sitten kolmostasolla, että koitetaan tehdä testaus, koitetaan päästä kaikista riskeistä eroon sillä suunnitelmalla, ja viimeinen on se, että koitetaan tehdään suunnitelma, joka niin kuin pyrkii kehittymään tai optimoimaan sitä toimintaa ajan mittaan. Eli asioita, joihin on, jotka on kunnossa, niistä otetaan pois resursseja siinä suunnitelmassa samalla kuin asiat, mitkä sakkaa, koitetaan tuoda esille. Eli ei tehdä yhtä lappua kerran ja sen jälkeen käytetä sitä maailman loppuun asti. No esimerkiksi jos meillä olisi niin kuin tämmöinen auditointi itse tehty omasta firmasta. Tuossa alemmalla tasolla on kaikki noin 2919 jutut, mitä tehdään. Ja tuossa pystyakselilla on nyt nämä meidän geneeriset maturity-mallit. Niin ihmiset kerätään, joku testauspäällikkö, projektipäällikkö, pari testaajaa, pari devaajaa. Puhutaan, että mihin mikäkin näistä toiminnoista meillä asettuu. Saadaan tuommoinen kiva käppyrä. Sitten siitä yleisesti nähdään, miten hyvin meidän firmalla menee. Nähdään myös, mikä on kaikista isoin ongelma organisaatiossa. Esimerkkitapauksessa se on vaikka tuo ylemmän johdon organisaatiotoimintamalli. Sitten siihen voidaan vielä kirjailla ylös kaikkea kivoja juttuja, miksi annettiin tämmöinen pistemäärä, ja koittaa keksiä joku hieno yhteenveto siitä, että annoimme meidän yritykselle tällaiset pisteet näillä syillä, ja tässä on asioita, joita me havaittiin. Tämä periaatteessa on jotain, mikä voisi niin kuin olla tehtävissä pienelläkin porukalla sillensä, että kerran puoleen vuoteen vaikka istutaan pariksi tunniksi alas miettimään, että miten hyvin meillä niin kuin ylempi johto hoitaa asioita, miten hyvin meillä toi niin kuin projektijohto hoitaa asioita, miten hyvin meidän suunnitelma toimii, miten hyvin meidän hallinnointi toimii, miten hyvin meidän raportointikäytännöt toimii, onko meillä niin kuin weeklejä, dailejä, koodireviewta, pitäisikö meidän kehittää joku yhteinen dokumentointimalli, kommentoinnista jotain vai lisätä jotain uutta koodikatselmointijuttua, ja lopulta sitten pitäisikö meidän kehittää automaatiota, parantaa jotain järjestelmätestausjuttuja, pitäisikö meidän testata tätä oikeilla ihmisillä, muuta vastaavaa hommaa. Eli hyvin lyhyesti tämmöinen, mutta tästä puhun ensi viikolla vielä luennolla erikseen enemmän nauhalle. Okei, haluaako joku kommentoida jotain, mikä menee nauhalle? No, niin kuin arvelinkin.